Varhaisnuoret toimivat digitaalisissa mediaympäristöissä jo itsenäisemmin käyttäen monenlaisia palveluita ja välineitä. Pelaaminen ja ajanvietto kavereiden kanssa median parissa ovat tärkeitä. Digitaalinen maailma tarjoaa lapsille välineitä osallisuuteen ja monenlaiseen innostavaan tekemiseen ja tuottamiseen. Koulussa oppilaita ohjataan tarkastelemaan teknologisten sovellusten, robotiikan ja ohjelmoinnin merkitystä omassa elämässä, mutta myös laajemmin yhteiskunnassa. Ohjelmoinnillista ajattelua ja ohjelmointia opitaan hyödyntämään itseilmaisussa ja luovassa tuottamisessa. Ohjelmointiosaaminen, eli ohjelmointiin liittyvät taidot ja ymmärrys, kytkeytyvät vuosiluokilla 3-6 erityisesti tieto- ja viestintäteknologiseen osaamiseen sekä monilukutaitoon. Ne ovat sitten osa laaja-alaista osaamista, jota edistetään läpileikkaavasti kaikissa oppiaineissa ja kaikilla oppimisen alueilla. Ohjelmointiosaamisen tavoitteita ja sisältöjä on kirjattu jo varhaiskasvatuksesta alkaen kaikkiin perusteteksteihin erityisesti laaja-alaisen osaamisen alueille. Jotta eri-ikäisillä lapsilla ja nuorilla olisi tasa-arvoiset mahdollisuudet oppia, olemme laatineet osaamisen kuvaukset varhaiskasvatuksen, esiopetuksen ja perusopetuksen tueksi. Kuvauksista muodostuu varhaiskasvatuksesta perusopetukseen kehittyvän osaamisen polku. Kuvaukset selkiyttävät ja helpottavat kasvatus- ja opetustyön suunnittelua ja toteuttamista sekä tukevat paikallisten suunnitelmien kehittämistä ja päivittämistä. Ohjelmointiosaamisen kuvaukset kiteyttävät vain olennaiset osa-alueet ja tavoitteet, niitä voidaan täydentää, soveltaa ja rikastaa paikallisesti. Osaamisen kuvauksia voi hyödyntää esimerkiksi omien opetus- ja lukuvuosisuunnitelmien, TVT-suunnitelmien sekä kulttuurikasvatus- ja mediakasvatussuunnitelmien laatimisessa tai kehittämisessä. Kuvaukset on jaettu 3 pääalueeseen: ohjelmoinnilliseen ajatteluun, tutkivaan työskentelyyn ja tuottamiseen sekä ohjelmoituihin ympäristöihin ja niissä toimimiseen. Vuosiluokilla 3-6 ohjelmoinnillinen ajattelu koostuu 4 osiosta. Loogiseen ajatteluun ja tiedonkäsittelyyn liittyen oppilas järjestää, vertailee ja esittää tietoa käyttäen käsitteitä ja symboleja. Oppilas hahmottaa kokonaisuuksia sekä löytää ja kuvaa asioiden keskinäisiä yhteyksiä ja syy-seuraussuhteita. Ongelmien ratkaisemisessa ja mallintamisessa oppilas käyttää erilaisia tapoja ja ratkaisukaavoja sekä kokeilee luoda niitä myös itse. Hän arvioi ratkaisuja hyödyntäen jotakin kriteerejä, kuten toimivuutta, luettavuutta tai tehokkuutta. Ohjelmoinnin käsitteisiin ja perusrakenteisiin liittyen oppilas laatii täsmällisiä ja yksityiskohtaisia toimintaohjeita käyttäen toisto- ja valintarakenteita. Oppilas etsii ja korjaa virheitä toimintaohjeessa. Käytännön taitoihin liittyen oppilas laatii ja testaa toimintaohjeita ilman laitteita sekä ohjaa ohjelmoitavien laitteiden toimintaa algoritmeilla. Oppilas käyttää graafista ohjelmointiympäristöä ja osaa laatia sillä myös oman ohjelman. Tutkiva työskentely ja tuottaminen rakentuu opetuksessa yhteiskehittelyn prosesseista, joihin liittyen oppilas kuvailee eri tavoin omia ajattelutapojaan, huomioi muiden näkökulmia sekä työskentelee selkeästi yhteisen tavoitteen saavuttamiseksi ohjelmointiprojektissa. Luovassa tuottamisessa oppilas hyödyntää omia havaintoja, mittauksia ja antureita sekä yhdistää niihin automaatiota ja robotiikkaa. Hän jalostaa olemassa olevia ratkaisuja, harjoitellen iteratiivista työskentelyä, eli toistuvaa ideointia, tekemistä, testaamista ja jatkokehittelyä. Ohjelmointi on myös oppimisen väline. Oppilas käyttää ohjelmointiin liittyviä työskentelytapoja ja välineitä luovaan ilmaisuun ja omaan tuottamiseen sekä erilaisten ilmiöiden ja aiheiden tutkimiseen ja selittämiseen eri oppiaineissa ja monialaisissa oppimisprojekteissa. Digitaalisessa maailmassa ohjelmoidut ympäristöt ja niissä toimiminen on tärkeä osa opetusta. Oppilas havainnoi ohjelmoinnin ja robotiikan läsnäoloa ympäröivässä yhteiskunnassa. Hän osaa kertoa teknologisten sovellusten hyödyntämistavoista ja toimintaperiaatteista sekä kuvailee niiden merkitystä omassa elämässään. Opetuksessa tutkitaan ohjelmoidun teknologian vaikutuksia arjessa. Oppilas osaa kertoa esimerkkejä kohdennetuista digitaalisista sisällöistä sekä tavoista, joille niitä kohdennetaan. Oppilas pohtii omaa toimintaansa ja siitä kerääntyvän tiedon käyttöä digitaalisissa ympäristöissä. Ohjelmointi on luonteva ja arkinen osa oppilaiden kokemusmaailmasta ammentavaa kasvatusta ja opetusta. Tätä voidaan tehdä havainnoimalla ohjelmointia ja robotiikkaa yhteiskunnassa sekä pohtimalla teknologisten sovellusten hyödyntämistapoja ja merkitystä oppilaiden elämässä. Keskustellaan kohdennetuista digitaalisista sisällöistä sekä oppilaiden omasta toiminnasta digitaalisissa ympäristöissä. Ongelmanratkaisuun käytetään erilaisia ratkaisukaavoja, joita kokeillaan luoda myös itse. Vuosiluokilla 3-6
harjoitellaan sitkeää ja iteratiivista työskentelyä yhteisen tavoitteen saavuttamiseksi. Luovassa ilmaisussa ja omissa tuotoksissa hyödynnetään mittauksia ja antureita, automaatiota ja robotiikkaa sekä erilaisia animointi- ja ohjelmointialustoja. Ohjelmoinnillisen ajattelun ja ohjelmointiin liittyvien taitojen harjoitteleminen ei ole uusi, erillinen tai ylimääräinen juttu opetuksessa. Aiheen parissa tehdään jo paljon asioita, mutta kuvaukset auttavat vahvistamaan kasvatustyön tietoisuutta ja tavoitteellisuutta. Toiminta on näin helpompi yhdistää ohjelmointiosaamisen edistämiseen. Mitä konkreettisia asioita voidaan oppilaiden kanssa tehdä ohjelmointiosaamisen kehittymisen tukemiseksi? Kyllä tämä ohjelmointiosaaminen varmasti kehittyy parhaiten sellaisen tuottavan työskentelyn kautta, semmoisen, missä oppilas oikeasti tekee itse jotakin. Ja niin kuin tässä ohjelmointiosaamisen osa-alueessa onkin, tässä on toisena kohtana tämä tutkiva työskentely ja tuottaminen, niin tämä varmasti on sellainen, mikä on avain siihen, että miten se ohjelmointiosaaminen kehittyy ylipäätään. Ja ajattelisin, että opettajan kannattaa suunnitella nimenomaan semmoista monipuolista tekemistä, että oppilaallekin välittyy semmoinen monipuolinen kokemus tästä ohjelmoinnista ilmiönä ja oppii sitten jo näitä tekemisen ja tuottamisen taitoja myöskin. Ja ihan niin kuin muutamia yksinkertaisia harjoituksia, mitä voisi vaikkapa tehdä oppilaiden kanssa, niin tämmöinen ohjeiden antamisharjoitus on yksi hyvä, että ajatellaan vaikka semmoinen, että täällä on koneesta piirtänyt paperille, ruutupaperille kuva, jossa on yksi ympyrä ja yksi suorakulmio ja sitten yksi kolmio. Ne muodostaa jonkun kuvion ja Konstan tehtävänä on sitten niin kuin antaa mahdollisimman täsmälliset ohjeet Siirille, että Siiri osaisi piirtää just tuommoisen samanlaisen kuvion omalle paperille. Tämä haastaa oppilasta sitten niin kuin, tavallaan niin kuin miettimään, että mikä on se semmoinen koodi, mikä on se semmoinen ohjelma, millä saadaan niin kuin tämä kuvio tavallaan monistettua ja saadaan tämä toinen oppilas ymmärtämään, että täsmälleen, että minkälaista kuviosta tässä on kyse. Eli tämmöisiä ohjeiden antoharjoituksia. No, toinen harjoitus voisi olla vaikkapa semmoinen, missä oppilas niin kuin ohjaa robottia. Se robotti voi olla vaikkapa toinen oppilas tai se voi olla joku Weebot-robotti tai vaikka digitaalisesti joku digitaalinen hahmo vaikkapa kode.org-sivustolla, jossa on paljon tällaisia harjoituksia. Ja pointtina se, että oppilas kirjoittaa ylös jonkunlaisen koodin, menee eteenpäin, käänny vasemmalle, peruuta, tämän tyyppisen niin kuin komentosarja, jolla sitten ohjataan se robotti johonkin tiettyyn paikkaan. Tai siinä voi olla jotakin ehtolauseita tai toistolauseita, että kun törmäät seinään, niin käänne ympi tai jotakin muuta vastaavaa. Eli jälleen kerran tätä tämmöistä ohjeiden antamisharjoitusta. Ja kolmas asia sitten on tietenkin semmoinen, että on hyvä tehdä joku tällainen ihan niin kuin tuottava projektityyppinen harjoitus myöskin, missä sitten niin oppilaat pääsee ihan tekemään, toteuttamaan jotakin omaa visiota tai ratkaisemaan jotakin omaa ongelmaansa. Että esimerkiksi vaikka Scratch-peliprojekti on yksi semmoinen hyvä projektityö, että oppilaat tekevät joko Scratch-pelin tai Scratch-animaation ja suunnittelevat se itse ja ohjelmoivat sen ja tuottavat siihen sitten tarvittavaa mediaa mukana, ääntä ja kuvaa ja musiikkia ja animaatiota. Ja toinen vaihtoehto tietenkin tällaiselle projektille voisi olla vaikka tämmöinen ihan askartelu, rakentelu, teknologia, kasvatus, STEAM-projekti, missä sitten oppilaat rakentaa jonkun keksinnön, johon sitten yhdistetään Microbit-kehitysalusta esimerkiksi. Että se Microbit on yksi pieni osa sitä keksintöä, tekee siitä jonkun, vaikkapa ohjelmoidaan Microbitin näytölle joku teksti tai kuva esimerkiksi. Tai ohjelmoidaan Microbit aistimaan valoa ympärillä tai ääntä tai vaikka napin painalluksia. Ja pointtina se just, että oppilas sitten pääsee itse tuottamaan jotakin, hyödyntämään sitä ohjelmointia jonkun tällaisen, jossain tällaisessa kontekstissa tai sitten ratkaisemaan tosiaan jotakin ongelmaa tämän ohjelmoinnin avulla. Ja hyvänä työtapana on havainnut ainakin sellaisen, että ensin pikkusen kurssitetaan oppilaita, että miten Scratch toimii, mitä tällä pystyy tekemään, miten Microbit toimii, mitä siitä pystyy tekemään, ja sitten vasta aloitetaan tämmöinen projekti, että on joku käsitys siitä, että miten tämä
laite toimii. Joo, mutta lähtökohtaisesti niin, että se ohjelmointiosaaminen kehittyy kaikenlaisen monipuolisen tekemisen kautta, että monipuolista tekemistä ja kokeilemista ja laaja-alaisia projekteja, missä toteutetaan sitten, käytetään ohjelmointia monella erilaisella tavalla. Tekemisen kautta kehittyy tämä ohjelmointitaito. Kiitos asiantuntijoille. Tässä vielä pohdittavaa sinulle. Millaisia mahdollisuuksia oppilaillasi on innovointiin ja yhteiskehittelyyn oppiainerajoja ylittäen? Mikä paikallinen toimija tai yritys voisi tarjota oppilaillesi mielenkiintoisen tutustumiskohteen robotiikkaan tai ohjelmoituun teknologiaan? Mieti 3 ideaa, joilla voisit vielä paremmin huomioida ohjelmointiosaamisen eri osa-alueet opetuksessasi. Tutustu osoitteessa uudetlukutaidot.fi tarkemmin aiheeseen ja lisämateriaaleihin. Tämän videosarjan muista videoista saat käytännön vinkkejä ja näkökulmia ohjelmoinnin opetukseen eri-ikäisten lasten kanssa.